Mä oon Mikko Heikkilä ja toimin tässä Vattenfallilla myyntitiimin tiimiliiderinä. Opiskelen tosiaan tuossa Haaga-Heliassa nyt samaan aikaan liiketaloutta. Sitten oli tiedossa, että kesäksi tarvii jonkun kokoaikaisen paikan ja päädyin sitten Eilakaislan sivuille ja huomasin, että tämmöinen pesti on täällä auki ja uskoin, että on hyvät chanssit, niin tein sitten hakemuksen ja tänne päädyttiin. Tärkein asia on oikeastaan se, että vastaan siitä, että kaikki pääsee yksilöinä niihin tavoitteisiin ja tuloksiin ja sitten myöskin, että tiiminä päästään niihin. Vastaan siitä. Tosi hyvin kaikki on ottanut alusta asti vastaan. Ei ole missään kohtaa ollut semmoinen olo, että me oltaisiin mitenkään ulkopuolisia tai muuta, vaan tuntuu, että kaikki on ihan tasavertaisia keskenään ja hyvin. Kaikki tulee keskenään toimeen ja auttaa toisia. Ei mitään muuta eroa kuin, että sitten vaan palkkakuitissa lukee eri firma, mistä tulee palkka, mutta muuten kaikki on ihan samaa porukkaa täällä. Parasta on ehkä toi tiimi, missä työskennellään. Et meillä on tosi hyvä henki ja kaikki lähtee siitä, että kaikkien ihmisten on hyvä olla siellä. Et sitten kun kaikilla on kiva tulla töihin, niin yleensä ne hommatkin sujuu paremmin. Ehdottomasti suosittelisin, eli kaikki on toiminut hirveän helposti ja ammattimaisesti ja ei ole missään kohtaa tuntunut siltä, että mikään asia olisi vaikeaa sitä kautta.